onnistuin löytämään tuolta yhdestä prismasta uuden pullon tähän hiilihapotuslaitteeseen. Mähän taannoin toin tämän MySoda hiilihapotuslaitteen tänne Nokialle, kun jouduin hommaamaan uuden, kun en tähän löytänyt sitä pulloa, mutta nyt mulla on sitten tosiaan kaksi hiilihapotuslaitetta. Katsotaan nyt, minkälainen pakkaus tää nyt oikein oli. Lähti siitä auki ja täällä on se uusi pullo. Tää muistaakseni maksoi suunnilleen, taisi olla melkein puolet tämmösen kokonaisen laitteen hinnasta, mutta laitetaan nyt kuntoon, kun ei viitti sinänsä toimivaa vehjettä nyt heittää menemään. Ja tässä on viimeinen käyttöajankohta, 9/2017. Kyllä aika lyhyitä, että täytyy nyt katsoa, kuinka kauan tätä nyt sitten oikeasti käyttää. Jouduin hylkäämään tämän vanhan just sen takia, kun tästä hajosi toi korkki. Pullo on kai vielä täällä jossain tallella. Joo, se vanha pullo on tossa oikein kiinnikin. Joo, mutta puran tämän muoveista ja katsotaan sitten, kuinka se sopii tonne vanhan pullon tilalle. Mä pesin tämän pullon, kuten noissa ohjeissa sanottiin, ja täytin sen sitten kylmällä vedellä. Tosin ei tää nyt mitenkään kovin likaiselta vaikuttanut. Itse asiassa tää tuntui hyvinkin puhtaalta tää pullo tuolla. Mä olen tonne laittanut nyt jo valmiiksi ton hiilihapotus. Tuo hiilihappopatruna on kiinni, nyt ei tarvi muuta kuin vääntää tää tänne laitteeseen kiinni, ja se tuntuisi kyllä sopivan sinne ihan moitteettomasti. Tää korkki ainoastaan on vähän erinäköinen kuin siinä vanhassa. Siinä vanhassa taisi olla, oliko se eri, itse asiassa taisi olla harmaa väriltään se vanha korkki. Ja kiinnitin muuten semmoiseen huomiota, että mun mielestä tämä jotenkin vaikutti vähän kellastuneelta tämä vanha pullo. En tiedä, johtuuko siitä, että mä oon siellä säilyttänyt jotain juomia, vaikkei tässä kai periaatteessa sais säilyttää. Tai ainakin se tahtoo, tässä oli ainakin vähän sitä vikaa, että se tahtoo tuoda siihen veteen pikkusen makua, että jos sillä yritti pelkkää vettä hiilihapottaa ja sitä juoda, niin siinä kyllä tuntui joku sivumaku sitten jo. Mutta tämä kone varmaan toimii niin kuin ennenkin sen vanhan pullon kanssa. Kyllähän tätä sinänsä voisi käyttää tällä vanhallakin pullolla muuten, mutta kun sitä ei saa sitten kiinni vaan mitenkään. Joo, sieltä tulee kyllä. Ja se sihahti, niin nyt siellä pitäisi olla riittävästi painetta, ja tuolta kun päästään, niin se paineet päästää pihalle, niin se voi sitten ottaa pois. Mun mielestä tää on lukuun ottamatta pullon kiinnitystä, niin tää on vähän mukavampi käyttää kuin toi SodaStream Play, että esimerkiksi nämä painikkeet tässä on jotenkin, ne on isokokoisempia ja niitä ei tarvi painaa ihan niin lujaa. Ja etenkin tämä, josta vapautetaan noi ylimääräiset kaasut, toi taaempi painike, se ei ole niin tolkuttoman herkkä, sieltä pystyy jollain varovasti päästään ne paineet pihalle, ettei toi ala kauheasti kuplimaan. Joo, siinä on nyt sitten taas pullollinen hiilihapotettua vettä, että ei tarvi lisätä muuta kuin juoma mahdollisesti juomatiivistettä, niin se on sitten valmis juotavaksi.